Muutettiin muutama vuotta. Joukkue blitzissä mahdotonta selittää. Ei, joo, mutta eihän semmoista, se ei ole mukana, se ei ole osallistunut vaihtoehtoa. Sellainen, joka myöhästyy ja tulee mukaan, niin sieltä menee nollaksi. Se oli kerhojen koko, päätettiin. Täytyy hetkellä päätöksestä muutosehdossa. Mitä? Täytyy tehdä muutosehdossa. Ei missään pelimäärässä ole muista pelaamista. No, se on taas vaikea, että joukkueflitsissä esimerkiksi se on 1000 000 vaikea selvittää yksin. Joo, mutta toi ei ole oikein säätö. Koska tässä on valmiita tahtintoja ja jatkoon. Eli hyvä. 16 joukkueflitsissäkin vielä mestaruus on saatu. M-ryhmän osalta onnellisesti väliaika tilanteeseen, eli jäljellä on vielä muuten jatkoa. Mestari oli yllättäen. Otin kyllä sattikerran. Monenneko kerran? Ties kuinka monenne, mutta ei vielä 10. Täällä on Eerike tabelle, mikä on muutama vuotta jäljessä, mutta se aina katoaa se uusi versio. Tuossa on toinen. Tämä on ajantasalla oleva ennen tätä. Tuolta voi laskea sitten. Matti kyllä on maratonta ollut kärjistä kyllä 616,5 ennen tätä. Lasketaanko kaikkien joukkueiden pisteet siihen yhteen? Ei tässä taulukossa, mulla on sellainenkin kyllä olemassa. Joo. Mika Agopov. Mulla ei nyt ole pitkä vastuja henkilökohtaisesti yhdessä. Ei korjata sopimusti, kun ilta etenee. Mulla on onneksi olkoon. Asko Hentunen. Voit kotona katsoa ne mitä, paljon niitä on siellä. On niitä, en mä tiedä. Toikkuu seinällä. Joo, Kari kaikki seinät täynnä. Ja Mikko Kivistä. Kiitos. Hyvä. Toiseksi tuli samalla joukkueella hävinneenä kuin Matinkylä ykkönen. Nimittäin Matinkylä ykkönen aloitti tappiolla Matinkylä kakkoselle. Etvas hävisi viimeistä edellisellä kierroksella hänelle ja viimeisellä sitten Matinkylällä. No joo, Etelä-Vantaan Sharkki. Ja joukkue Tero Kokkila. Kimmo Välkesalmi. Perttu Anttila. Ja Henri Koskinen. Ja sitten kolmanneksi nousi tuossa jonkin verran ennen loppua Itä-Helsingin Sakkikerhon ykkösjoukkue. Mika Lako. Panu Kilpelä. Vihtori Immonen. Tähän näytä sitten vielä nappulaturnauksissa. No, Marko Lehti Salo. Minä sen on. Näin. Miten oli jatko muuten? Jatko. Neljänneksi tuli sitten hiukan loppukirja vielä ottaneena Helsingin Shakkiklubin ykkösjoukkue 39,5, eli 2,5 pistettä Itä-Helsingille jääneenä. Sitten viides oli
Jaha, sitä se Mika kysyy. Matin kyllä saakki kerran kakkosjoukkue. Loistavaa! Vain puoli pistettä klubille jääneen. Klubi oli parempi. Kuudes oli Käpylä 32,5. Seitsemäs Espoon Shakki Kerho 30. Kahdeksas oli Matinkylän kolmosjoukkue 29. Hoitin seitsemäs oli Iesko. Kahdeksas Matinkylän kolmonen 29,5. Yhdeksäs Remi 28,5. Kymmenes Aatos 24. No, tässä on järjestysvirhe. Aatos on 29. Kymmenes toista oli tuolla Halonkoa 3,5. 12 SSK 23, 13 Lauttasaari 21. Viimeinen säilyjä. Viimeinen säilyjä ja seuraavat sitten tippuivat, eli HSK on kakkosjoukkue 18 pistettä ja pelasivat väärinkäsitysten vuoksi hiukan rampana ilman viimeistä pöyttää 18 pistettä. 15 X 17 pistettä ja viimeisenä Käpylän kakkosjoukkue. Kiitokset järjestäjille. Sitä voidaan peukata.